No niin, me ollaan nyt tässä studion aulassa. Me aika usein hengätään tässä ja no mitä me tehdään? Jutellaan ja luetaan reploja joskus myös. Joo, eli siis tää aula, tää on oikeastaan mun ja Eemilin paikka. Tää me tullaan aina joka perjantai tai joka maanantai lukemaan uudet tekstit, mitkä me ollaan saatu. Me saadaan aina perjantaisin 10 viikon päähän tulevat storyline-tekstit. Ei saada vielä repliikkejä, mutta tässä me luetaan näitä, mitä tulee tapahtumaan. Joo, ja me sanotaan niitä futureiksi. Se on aina jännä niin kuin katsoa sieltä, että mitä omalle roolihahmolle tapahtuu, ja jos kiinnostaa muiden tarina, niin sitten me katsotaan myös, mitä muille tapahtuu. Kyllä. Ja mulla on sitten vähän eri meininki, koska mä en koskaan hengaa tässä. Siis mä hengaan tuolla niin kuin ihan toisessa paikassa, missä on koneita ja pari sohvaa. Mitä me puhutaan? Mitä me puhutaan? Mitä me puhutaan? Mitä me puhutaan? Mä en nyt herra. No niin, hei. Eli tultiin katsoa tätä maskihuonetta. Täällä me aika usein kanssa hengaillaan. Tässä meidät laitetaan niin sanotusti komeiksi ja kauniiksi. Yritetään. Niin. Ja täällä meillä on hienoja taideteoksia voidaan tehdä tänne. Mä oon muun muassa tehnyt tämän hemmokarjan siihen niin. Tämä on myös ihastuttavaa, kun näyttää, että hemmolla on tämmöinen happiletku tuon nenässä. Näyttää niin kuin erittäin hyvältä. Ja täällä on vähän pääsiäisen fiiliksiä vielä jäänyt, mutta Kerttu voi piirtää vaikka delfiineet. Olen siis todella lahjakas tässä. Siinä on nyt kesädelfiini. Piirrettynä. 5/5. Niin siis tää on. Onko? Siis, onko tää täysin? Mä ajattelin, et sä oikeesti osaat piirtää. Mä en osaa piirtää. Mikä toi on? No niin, tää on tällainen huone, missä voi katsoa niinku valmiita jaksoja ennen kuin ne tulee telkkarista. Ja täällä me aika usein hengataan ja katsellaan niitä. Tärkeänä osana mä ainakin pidän mun niinku työtä sitä, että mä katson mun jaksot, omat kohtaukset, että mitä mä teen siinä, mitä mä voisin tehdä paremmin, mitä vähemmän, mitä enemmän ja niin edespäin. Niin siis tää on mulle tämmönen tosi niinku tärkeä huone täällä. Tää on mulle semmonen niinku hiljentymisen ja rauhan ja myös puhelimeen puhumis. Anteeksi. Mä soitan kohta. Kuten näette, mä oon hyvin kiireinen. Niin, joten täällä mä tosiaan, niin kuin Emil sanoi, katson valmiita jaksoja, rauhoitun, vaikka nukun, tai on koneella, tai muuten vaan hengaan. Vielä voin lisätä tähän, että itse asiassa telkkarista tulee tällä hetkellä mun lempiohjelma. Tätä mä tiedän, se kattelee aina päivästä toiseen. Ihan rauhoittava, vähän niin kuin aivot narikkaa, ei signaalia päässä, eikä myöskään telkkarissa. Mun paikka. Mitä jätskiä toi on? Kerttu, mitä sä tahdot kertoa tästä paikasta? No, tässä me ollaan usein pelailtu, tai itse asiassa mä oon ehkä vaan muutaman kerran, mutta voitokkaasti. Tässä me siis pelataan biljardia, jos on meillä pieniä taukoja, niin me käytetään ne tässä yleensä. Pitäisikö me antaa pieni näyte? Kyllä mä sanoisin, että tämän jäätelön tekijä, jota ei jatko. Siis musta tässä on niinku käynyt joku virhe selvästi, että tässä ei ole tarpeeksi semmoista niinku vaahtoisuutta ja kermaisuutta. Niin, se makeus. Niinku, joo. Niin, ja sit kun nämä maut ei niinku, ne ei niinku iske yhteen silleen. Mm. Tää loppuun voisimme ottaa parhaan biljardipelaajamme Kertun näytteen lyönnistä. Mutta rauhassa. Miltä tuntuu Kerttu nyt? Mä oon saanut pojilta tässä aika paljon opetusta, että miten tätä kuuluu pelata. Niin toivottavasti. Mut sitten onnistuu. Se oli kieltämättä Kerttu aika hieno suoritus. Tuon ei varmasti moni pysty. Nätti. Kyllä mä oon nyt hyvin tyytyväinen mun suojattiin Kerttuun, että mä oon paljon kertukaita, että nimenomaan tätä lyöntiä treenattu. Meni just niin kuin piti. Kiitos Kerttu. Tässä mä tein nyt niinku koulutehtäviä. Tää on nyt sykaa. Mulla on huomen koe. Mä oon Kallion lukiossa nyt tokan luokalla. Mä yritän sit niinku aina kuvauksissa, jos on jotain taukoa, niin
joskus yritetään ehtiä tekemään näitä koulujuttuja. Mä teen aika paljon itsenäisesti näitä kursseja, että on löytynyt sellaisen ratkaisun, että miten pystyy sitten yhdistämään koulun ja kuvaukset ja harrastukset. Et kyllä tässä välillä on vähän kiire, mutta ihan hyvin mä oon tähän asti selvinnyt. Yhdessä. Ei oikein kaikki. Kolmannelle. Y, kaa, to. Hyvää kesää!